Varmaan pääsit katselemaan eilisen ottelun koostetta. Minkälainen tunnelma tuosta ottelusta sinulle jäi? No joo, vähän oli ainakin kotijoukkueella samaa havaittavissa, mitä tuossa Champions Cupin loppuhuipennuksessakin. Että iso määrä pallollisia virheitä ja huolimatonta pelaamista. Ja puolustuspelin kanssa heillä oli aika isoja ongelmia, mikä pitää tässä tapauksessa sisällään myös maalivahtipelin. Että siinä ne osa-alueet, mitä tänään pitää ehdottomasti lähteä petraamaan, että joukkueen ensimmäisen kotivoiton tälle kaudelle nappaa. Niin, jospa pelasi yllättävän pirteästi, ennakkoluulottomasti. Mitä sanot Jospan suorituksesta eilen? No joo, Jospa käytti saumansa hyvin hyödyksi, että heidän valmentaja tuolla jossain kommentoikin, että jos joku paikka Seinäjoella SPV voittaa, niin se on nimenomaan Champions Cupin jälkeen, kun SPVllä ei kenties fokus ollut ihan 100-prosenttisesti Jospa-pelissä. Jospa käytti tilaisuutensa hyvin ja nappasi arvokkaat vieraspisteet. Niin, yleensä alkaa pikkuhiljaa myös tulla tänne urheilutalolle, kuten kuvista näkyy. Mitä uskot, millä ilmeellä tänään lähtee Loviisan tour? No heillä on ollut todella raskas alkukausi, että 4 kierrosta pelattuna ja yhden ainoa kerran ovat onnistuneet omaan maalisarakkeeseen saamaan alle 10, että perjantain pelissä Nokia teki 9 maalia ja kaikissa muissa peleissä niin taitaa olla 11-15 maalia, mitä he on päästäneet tähän mennessä. Puolustusta pitää saada todella todella paljon tiiviimmäksi, jos meinaa pisteet täältä mukanaan viedä. Aika hurja tuo Loviisan maalisuhde. Tällä hetkellä on 4 ottelua, 14 tehtyä, 51 päästettyä tällä hetkellä, mutta kausi on toki keski ja toivotaan Loviisan pojille ja miehille, että alkaa homma sujua. Ja tässä kuvissa juuri Loviisan maalivahti Niko Nuuström. Hän on ehdoton tukipilari joukkueelle. No joo, ja uskoisin, että missään nimessä nämä heidän suuri päästettyjen maalien määrä ei todellakaan johdu maalivahdista. Että heillä on todella myöhään saatu joukkueen vasta kasaan. Valmentajan mukaan vasta elokuussa suuri osa pelaajista liittynyt joukkueeseen. Että kyllä se on nimenomaan viisikko puolustaminen, mikä Loviisalla on eniten tökkinyt näissä alkukauden peleissä, ei maalivahtipeli. Ja SPV:ltä aloittaa maalissa tänään Julius Kivimäki. No joo, Julius tuli eilen siinä, olisiko ollut 6. maalin jälkeen ihmeen tilalle, ja kaverit, ketä oli peliä katsomassa, niin sanoi, että Kivimäeltä hyvä suoritus siinä pelin lopussa, että kokonaan sitten rohkeasti palkitsee Kivimäen vastuulla ja antaa aloittaa tänään maalin. Ja noi avauskentälliset vierailevan joukkueen avauksessa maalissa Niko Nuuström, sitten hyökkäyksellä Salminen, Hietala, Horn. Tässä on tykistö, millä lähtee hyökkäyspää viilettämään lovisalaisväreen. Sitten puolustuksessa Neuvonen ja Kortelainen. SPV:n ykköskentällinen on tuttu jo eiliseltä päivältä monelle. Koski, Hulmi, Kohonen. Puolustuksessa sitten Kivilehto, Hakonen, ja tässä juuri esitellään Julius Kivimäki, joka on tänään aloittavana maalivahtina, ja sitten siinä tuulettelee myös tämä parakas herrasmies. Mukava nähdä, kuinka Loviisan paidassa tuplapaitainen Rasmus Horn ja Miro Kortelainen pärjää. Et molemmat pelas vielä viime vuonna ykkösdivaria Porvoon salibändiseurassa, ja molemmilla löytyy, mun mielestä Hornilla nyt ainakin löytyy myös nuorten maajoukkueesta otteluja. 94 ja 95 syntyneitä nuoria miehiä ja Loviisan ykköskentässä. Jännä nähdä, kuinka herrat pärjää Suomen mestareita vastaan. Ja Rasmus Horn on myös Loviisan paras pistemies. 2 maalia, 3 maaliin johtanutta syöttöä, eli 5 tehopistettä, ja siitä syystä miehellä tänään selässä tuommoinen tuplapaita. Ja nyt alkaa olla sitten kaikki valmista. Toivotaan iloista, näyttävää, vauhdikasta salibändiottelua. No, se ei ainakaan varmasti jää puuttumaan. Uskon vahvasti, että vauhtia tulee tänään riittämään. Sen verran sisuuntunut on varmasti hallitseva Suomen mestari SPV, joka eilen siis hävisi jatkoajalla Jospa Joensuulle 10-9. Ja sieltä Hulmi kaivaa tuon aloitusvoiton. Hakonen pistää heti Nuuströmille pahasti tuonne. Mutta sieltä lähdetään sitten Loviisan toimesta. Neuvonen
epäonnistunut laukaus, sitten Horn pudottaa Korttelaiselle. Hietala lähtee vetelemään, laukaus menee kuitenkin reippaasti ohi maalin, mutta SPV-puolustuksen kautta. Joo, siinä Kivilehto pelaa viime kauden seuraansa vastaan, että jännä nähdä, miten vaikuttaa miehen otteisiin. Niin siinä on kuitenkin tuttuja kavereita vastassa lovisalaisväreissä. Ja Mäki. Sieltä tulee apuja välittömästi ja sitten niin joutuu jo Julius Kivimäki tosi toimiin. Ensimmäinen torjunta. Malkamäki, Holopainen. Ja sitten Taurama väliin peliin. Malkamäki katselee. Sieltä maalisulta täytyisi tekijöitä löytää. Holopainen siellä oli ja tietysti Kiviranta saalistajan vaistolla tuolla aivan maalin suulla. Sitten tullaan Forsström tuo palloa väkisin SPV:n puolustusalueelle. Pallo pysyy kuin pysyykin. Andersson ja Forströmillä oli paikka, mutta sitten pilli soi. Peli katko. Ensimmäinen minuutti pelattu. Pirteesti on Lovisa lähtenyt tähän hyvin ennakkoluulottomasti ja näyttäisi ainakin toistaiseksi tosiaan kahdella viisikolla pelaavat. Sieltä tuli Hietalan johtama ykköskentällinen heti takaisin askiin. Et tiiviillä materiaalilla meinaa Lovisa tänään pelata. Ja Korttelainen pallon takana ja tuo laukaus menee suoraan Myllymäen eilisen kommentaattorin jalkoihin. Ja Horn ei hetkeäkään epäröi, vaan pistää palloa kohti maalia. Hietala oli siinä paikka jatkaa, mutta laukaus ohi maalin. Karjala ja Karjala pistää sinne maalille välittömästi. Nordström torjuu näyttävästi jalallaan. Hietala lähtee ja hänellä paikka jopa laukoa, mutta hienosti siinä Myllymäki tuon tilanteen hoitaa. Karjala pistää Mäkelälle. Mäkelä aika lailla sokko syöttö tonne, mutta ei ollut kaukana, ettei siltä siinä tavoiteltu sitten Härköstä, mutta tilanne on ohi. Neuvonen, sitten on Jaakkola. Jaakkola vaihtaa puolta Mäelle. Mäki taistelee sitten rajusti punapaitoja vastaan ja sieltä lähtee sitten välittömästi Urmaksen laukaus. Ja näin pallo sitten tuonne taisteltavaksi keskikentälle. Nyt pääsee Lovisa tekemään yhdellä yhtä vahtaa, mutta aivan ei toivotulla tavalla palloa saa haltuunsa Dan Forsström. Ja näin Kivimäki hoiteli tuon tilanteen. Kivilehto, itse rauhallisuus, joka siis kuten Mikko tässä kertoi, pelaa nyt viime kauden seuraansa vastaan. Venäläinen taiteilee oman maalinsa takana. Jaakkola pistää sitten ja löytää Mäen keskeltä ja sitten Hietala jo täydessä vauhdissa. Ja avopaikkahan sitä tulee, mutta Julius Kivimäki hoitaa jälleen tuon tilanteen. Se mikä pistää silmään, niin Lovisella on varmaan tässä ensimmäisen vajaa 3 minuutin aikana ollut 3-4 kertaa jo kahdella yhtä vastaan hyökkäys. Et SPV on yrittänyt mennä ylhäältä kiinni, mutta ainakin toistaiseksi Lovisa on saanut aika hyvin purettua tuon karvauksen ja päässyt ylivoimahyökkäyksiin. Hakonen pistää kuuluisan ranteensa soimaan ja se menee aina Nordströmille saakka, joka torjuu eteensä ja Hietala täydessä vauhdissa jo vasemmalta puolelta ja siellä oli Horn maalin edessä jo hyvä ottei tekemässä. Mikäli tuohon nyt olisi lapaan sopivasti pallo tullut, niin kyllähän siinä oli Lovisalla lähellä maali. Taurama. Holopainen pääsee katkoon Kivi. Sieltä sitten tulee, ja sieltä tulee Tuukka Kiviranta, tekee avausmaalin SPV:lle, kun ensimmäistä erää pelattu 3-17. No joo, Lovisa merkeissä on alkua menty ja sitten SPV saa. Lähtelee tosi nopeaan tahtiin ja pienellä aikaviiveellä. Ja näin, lukemat taululla kotijoukkue Senan peliveljille 1-0 Tuukka Kiviranta maalin tekijänä ja Tauramalle merkitään tuosta sitten syöttöpiste. Sitten vaihdetaan Mäkelä aloittajan paikalta pois. Salminen aloittajana Lovisalta. Härkönen voittaa tuon aloituksen. Karjala sitten rauhoittaa, kiertää oman puolustuspään kautta ja lähtee sitten pudottaa Härköselle ja siellä sitten tavoitellaan Teppo Mäkelä.
Nyt kulmauksesta häntä ahdistellaan ja sieltä lähtee, ei aivan lähtenyt, mutta tyyli oli sen näköinen, että saattaa lähteä millä hetkellä hyvin laukaus ja siinä sitten Härkönen on menettää keskialueella vakavalla tavalla pallo ja vieläkin tilanne on auki. Se lähti keskialueen pallon menetyksestä tuo tilanne. Kortelainen sitten Hietala. Hietala ja Kortelainen on sitten jo toisella puolella pahan teossa, mutta Karjala hoitaa tuon tilanteen. Ja nyt sitten rauhoitetaan ja kumpikin joukkue vaihtaa tässä vaiheessa kentällisiä. Ja Malkamäki. Sieltä löytyy sitten Ahola. Hakala nimenomaan. Ja Hakalan välitön laukaus sitten ja Jere Nuuström torjuntatehtäviin ja hänestä sitten pallo yli laidan. SPV:n sisäänlyönnillä jatketaan. Jaakkola hoitaa tuon tilanteen ja nyt on Malkamäellä hivenen kiirettä tuolla maalisuolla, kun Forsström ahdistelee ja sieltä sitten Anderssonin laukaus menee hivenen oikealta hyökkäyssuunnalta vasemmalta ohi. Andersson antamassa tuota sisäänlyöntiä. Sitten Holopainen ottaa tuon pallon haltuun. Ja näin menee samalla myös itse vaihtoon Hakonen. Ja samalla SPV:llä ykköskentällinen tällä hetkellä. Kivilehto nostaa Hulmi. Hulmi tavoitteli hienosti sieltä kohosta, mutta Lovisan puolustus hoiteli tuon tilanteen. Hakonen. Kivilehto keskelle Hulmille, pudottaa takaisin Kivilehdolle. Hulmi ei tuota kovaa syöttöä saanut mailaansa, mutta Kohonen taistelee miehen lailla, häntä ahdistelee Kortelainen. Tämä loppuu saakka ja sieltä lähtee Hakkosen laukaus, menee hivenen päin puolustusta ja näin. SPV vaihtaa koko kentällisen. Nyt kakkoskentälliseen. Tuukka Kiviranta tutulla paikalla tuolla Nuuströmin Lovisan maalin edustalla. Häntä sillä pitelemässä Neuvonen, kuinka selviytyy sitten tuosta tehtävästä. Malkamäki ja nyt lähtee Kuusella voimakkaaseen nousuun. Ja oli saada syöttöä perille Kivirannalla. Sieltä lähtee Kuusella. Kapteeni Kuuselan tykki on tänään herkässä. Nuuströmin upea pelastus. 6-0-10 pelattu, SPV johtaa 1-0 avausmaalin tekijänä Tuukka Kiviranta ajassa 3-17. Jaakkola. Ja sitten Jaakkola saa kun saakin tuota keskialueelta poimittua tuon lähes harhasyötön, mutta pallo menee kuitenkin hänestä sitten yli laidan. Ja kolmoskenttä. SPV:ltä pelissä. Sieltä lähtee Makela viuhuva ja aivan maalin edustalla ja siellä on sitten tätä maalia ei hyväksytä. Mutta Karjala siellä oli aseineen paikalla oikealla hetkellä. Siinä oli Pietarsaarelaiselottu erotuomari Rami Pitkänen hyvin sijoittunut ja välittömästi kun pallo oli maalissa niin levitti kätensä ja ilmeisesti Karjala siinä sen verran löi Nuuströmiä käsille tai jotain, että Pitkänen päätti hylätä maali. Ja sillä selvä varmasti tämä oli oikeudenmukainen tuomio tässä vaiheessa. Myllymäki loistava syöttö Härköselle ja Härkönen pistää, mutta pistää hivenen myös reboundin sitten yli Nuuströmin maalin. Kyllä Nuuström pitää tällä hetkellä Lovisaa loistavasti pelissä. Sieltä lähtee Mäen viuhuva, anteeksi, nimenomaan kapteeni Salminen, Beik Salminen, pistää tilanteen tasalukemiin 1-1. Melkein tekisi mieli sanoa, että Salminen kenties tavoitteli syötöllä. Tässä 7-0-7, tilanne tasan 1-1. Ja tästähän tulee ilman muuta näiden suorituksen jälkeen Lovisa pelannut loistavasti ja ennakkoluulottomasti ja tekee tästä pelistä kyllä hallitsevalle mestarille SPV:lle kyllä todella ahtaa ja tukalan.
kunnes sieltä sitten kapteeni Kuusela lähtee rynnistämään ja siellä myös sitten aika lailla kovalla kontaktilla Kiviranta siellä sitten kuittailee mäellä jotain edellisestä tilanteesta, mutta hyvin urheilullisesti miehet tuon tilanteen ottaa. Sitten siinä Anssi Silvo vähän käy myös kapteeni Salmisen kanssa neuvonpitoa, että miten tätä herrat sitten jatketaan tätä ottelua hyvin urheilullisissa merkeissä, vaikka vähän tunteet kuohattaa ja tunteita voi näyttää ilman muuta. Mutta kun pysytään pelissä sääntöjen edellyttämällä tavalla, niin eihän siinä mitään silloin. Holopainen. Taurama hakee kulmasta ja vastassa oli Kiviranta, mutta siitä tilanteesta Loviisa selviää. Ja Malkamäki ja sieltä löytyy sitten Taurama ja näin vaihdetaan nyt kentällisiä. Mäkelä, Karjala, joka äsken jo pääsi maalinmakuun, mutta se maali hyvä hylättiin. Karjala laukaus päin puolustusta ja siitä sitten Loviisalla sitten pieni hyökkäyksen Poikkanen. Edelleen kahdella kentällä Loviisa tätä peliä menee. Jännä nähdä, kuinka pitkään he jaksaa. Että huhut vähän kertoo tosiaan, että kesäreeni ei olisi kaikille miehille välttämättä maistunut ja kaksi kenttää, niin pitkä ilta heillä varmasti on tulossa. Horn, sitten Siltala oli menettää tasapainonsa. Siinä sen verran otettiin kontaktia, että tuomari Rami Pitkäsen pilli soi ja peli katkoja. Loviisan vapaalyönnillä jatketaan. Ja nyt pääsee sitten vuorostaan vauhdilla ylös. Siinä kyllä blokattiin, kyllä Siltala blokkasi aika komeasti, mutta vaan pillit ei soinut tässä vaiheessa. No joo, hieman tuli Hietala siitä vähän kuolleesta kulmasta, mutta kädet pysyy alhaalla ja kontakti oli kuitenkin olkapäätä vasta. Ja Mäkelän Teppo, vahva kaveri, vaan sen verran pääsi tosiaan Hietala kuolleesta kulmasta tulemaan, että Teppo oli komeasti katollaan kentällä. Ja näin, sitten ei muuta kuin peliä käyntiin. Hakonen kulmassa tällä hetkellä pistää alas virkaveljelleen toiselle pakille Juha Kivilehdolle, joka on uransa aikana noussut ja arvostettu jopa top maailman kympin sisään pelaaja urallaan, joten hän on nyt sitten tuollaisessa mielenkiintoisessa tilanteessa pelaa viimevuotista seuraa vastaan. Hakonen nappaa tuon pallon ja tuo sitä sitten, mutta jatkossa pitelee vähän turhan kauan ja näin Loviisa pääsee katkoon. Ja tuleeko tosta tilanteesta nyt sitten 2 minuuttia? Kyllä näyttää, Hakonen lähtee 2 minuutin istunnolle. Se oli taas sellaista huolimatonta pallonneppailua SPV ykköskentältä hyökkäyspäässä. Loviisa riisti ja lähti vastaiskuun ja Hakonen joutui rikkoon siinä keskialueella sitten lovisalaispelaajaa. Että edelleen hyvin virheitä sävyttämään on kotijoukkueen pelaaminen tällä hetkellä. Mistä se voisi kieliä? Niin, en tiedä, onko viime viikonlopun Champions Cup ollut sellainen tapahtuma, että siihen on ladattu niin paljon panoksia ja sitten tämä kotiviikonloppu, ennalta heikommat vastustajat, Jospa ja Loviisa vastassa, niin paljon voittaneilta ja paljon kokeneilta pelaajilta, niin ilmeisesti vähän syttymisvaikeuksia vielä tähän viikonloppuun. Mutta luulisi kyllä, että eilisen jälkeen niitä ei enää pitäisi olla. No nyt on Loviisan paikka, ylivoima ja ykköskentällinen siellä ja välittömästi Mäki laukoo, menee hivenen vasemmalta ohi. Horni pistää, mutta loistavasti siinä sitten koko kropallaan pelaa myös Holopainen, mutta näin palloa ei saada sitten väljemmille vesille. SPV kannalta katsottuna milleen, kun sitten Holopainen löytää, pidättyy ihan rauhassa, rohkeasti siinä kikkailee jopa oman maalin edessä ja on menettää ja menettääkin sitten pallo, mutta sieltä tulee sitten Myllymäki, joka lähtee voimakkaaseen nousuun Kuuselalla. Tuo tykki Kuusela, joka on kyllä ollut todella herkässä ampuma iskussa tänä päivänä. Horn, Salminen, Mäki, Salminen, Mäki. Ja erittäin tiukasti siellä sitten, siellä on myös Forsström ja Andersson kentälle. Horn. Ja välittömästi Andersson laukoo, kun vähäkään on tilaisuutta. Ja siinä oli Julius Kivimäellä ihan
lämpivät paikat. Todella hienosti Lovisa sahas kahdella poikkarilla siitä vetopaikkaa, mutta hyvin Kivimäki venyi tuohon laukaukseen. Ja vajaa minuutti tuota Hakosen jäähyä jäljellä. Mylmäki taistelee tuolla jo Lovisan päällä alivoimalla, siis tällä hetkellä pelaa SPV. Nyt on sitten Lovisalla puolestaan ongelmia, kun Karjala pitää palloa ja tuo sen sitten omalle puolelle. Ja siinähän kyllä sitten meni semmoinen puolisen minuuttia ja nyt Karjala sitten hapoilla sitten istumaan välillä tuonne vaihtoon. Hulmi hänen hyökkäyksensä katkotaan, mutta Hulmi ei anna tuossa vaiheessa perään, vaan käy Jaakkolan kimppuun ihan kunnolla ja näin sitten pelikatko. Hivenen työnti Hulmi tuossa tilanteessa ja sieltä sitten vapaalyönnillä jatketaan Lovisan merkeissä. 17 sekuntia vielä tuota tämän ottelun ensimmäistä jäähyä SPV:llä kärsittävänä. Ja Salminen, Mäki ei saa sitten osumaan tuohon laukauksensa lainkaan. Ja sieltä puolittailla oli Malkamäki on hyvässä vauhdissa, mutta niin vaan Horn pääsi katkoon. Mäki pyörteellä kiertää, pistää sokkona tuonne maalin edustalle. Siltala. Hietala. Näin Hietalan kautta sitten toiselle pakille Anderssonille. Hietala hyvin rauhallisesti pelaa tämän tilanteen nyt. Lovisa ja myös SPV on nyt täysi lukuinen. Vähän näyttää siltä, että jäähyn jälkeen Lovisallakin on tulossa tuoreita miehiä kenties kentälle, antaa vähän huiliaikaa näille ykkös- ja kakkoskentälle, millä he on peli aloittanut. Venäläinen lähtee nousee, jättää Jaakkolalle. Andersson, Jaakkola. Ja venäläinen sitten löytyy Anderssoni täältä hyökkäyssuunnassa oikealta. Ja välittömästi lähtee laukaus Sami Aallolta. Hivenen vain maalin yli ja 1-1 lukemista mennään. Ja nyt Lovisa vaihtaa ykköskentällisen tällä hetkellä kehiin. Ja Holopainen. Ja Malkkamäki. SPV kakkoskentällinen. Taurama menee tuohon tilanteeseen, kuten myös Kiviranta. Neuvonen. Ja Neuvonen pistää tuonne keskelle tavoitellen Salmista. Kiviranta ahtaassa paikassa. Löytyykö paikkaa? Löytyy laukoon, mutta laukoon suoraan Neuvosen jalkaan. Holopainen. Taurama ei lähde laukomaan, vain vielä yritti syöttöä ja sieltä aika kikkailemalla sitten loppuun lopuksi Tukka Kiviranta pistää Nordströmille tukalat paikat. Tässä nähdään hidastettuna vielä tuo tilanne. Paras kentällinen on SPV:ltä ehdottomasti ollut tämä ihan kakkoskentällinen tänään, että eilen aika monta kertaa olivat kentällä, kun Jospa teki maali, että siellä on ainakin selkeä kasvojenpesu eiliseen nähden tehty. Kyllä, ripitys on varmaan ihan paikallaan ja totta kai tästä otettu sitten joka mies mennyt itseensä ja sitten tähän otteluun 0-0 tilanteessa ja terveellä asenteella, mutta Lovisa Tur pistää hienosti, todella hienolla tavalla, vaikka sarjapisteitä ei vielä ole tällä kaudella tullut, mutta nyt tasatilanteessa mentään. Jaakkola siinä kaatuu, kun Härkönen tulee voimalla tilanteeseen. Karjala. Ja sinne lähtee Karjalan viuhuva ja Nordström torjuu pallon. Ja pallo loppujen lopuksi yli laidan. Ja näin päästään sitten SPV-toimista aloittelemaan tuota Lovisan puolustusalueelta. Holopainen. Häntä sitten voimallisesti Salminen ahdistelee. Jälleen on Lovisalta ykköskentällinen kehissä. Holopainen, Hakala ja nyt on Holopaisella Hakalalla paikka, mutta ei lähde vetämään tuossa tilanteessa. Malkamäki. Urmas.
vähän sai eilen peliaikaa, mutta heti kun tuli eilen kentälle, niin välittömästi tuli myös maali, ja siinä nähtiin Hakalan loistava veto, jonka juuri tässä hidastuksena nähdään, pystyy Nordström estämään tuon. Sieltä jalkojen välistä pallo löytyy. Nyt ollaan jo uudessa tilanteessa SPV:ltä, nyt laatikossa ykköskentällinen Hakonen, Kivilehto ja Hakonen jälleen, ja tuolta Hakoselta on odotettavissa kultaranteella melkoisia viuhuvia kutia tuonne maalille. Hulmi. Ja sitten pääsee Lovisa hyökkäykseen. Forsström toi tuon tilanteen ja pelaa edelleenkin pallollisena. Kivimäki koittaa tuota tavoitella, mutta ei saavuta. Ja sieltä sitten loppujen lopuksi Forströmin laukaus menee reippaasti yli maalin. Ja Taurama. Ja nyt sitten Malkamäki. Taurama. Ja sieltä hyökkäyspäästä löytyy sitten toinen puna paita. Tuukka Kiviranta, ja nyt sitten on tulossa jäähy. 2-minuuttinen, sen verran Kivirantaa siinä sörkittiin tuossa tilanteessa, että Anssi Silvio näkee, anteeksi, Rami Pitkänen näkee aiheelliseksi antaa 2 minuutin jäähyrangaistuksia. Nähdäkseni se tulee Markus Neuvoselle. Edelleen pelataan ylivoimaa. Kivimäki on pois maalista, ja näin sitten pilli soi, ja onko nimenomaan Neuvonen se mies, joka nyt lähtee kakkoselle, kun ensimmäistä erää on pelattu 15.42. Tästä avautuu SPV:lle nyt hyvä tilanne päästä kenties johdossa ensimmäiselle erätauolle. Että pallollinen hallinta on ollut SPV:llä ihan täysin, mutta Lovisa on hyvin toteuttanut omaa pelisuunnitelmaa, kytännyt vastaiskuja ja puolustanut tiiviisti tuosta puolenkenttätasolta. Kivilehto ja Hulmia, kerrottakoon tuo jäähyn syy Neuvoselle. Se oli estäminen, ja Hulmi nyt tulee sitten viuhuva meto, mutta hivenen menee vasemmalta Kivilehdon laukaus ohi. Joo, kyllä sekin kieltämättä jotain kertoo kaikista huolimatta SPV:n tilanteesta, että puolustaja Kivilehto 4 kierroksen jälkeen niin kantaa joukkueen tuplalätkää selässään 7 tehopisteellä. Että yleensä se on totuttu näkemään joko Koskella tai Kohosella koko kauden, mutta tällä kertaa vielä ainakin Kivilehdon selässä. Niin, 3 maalia ja 4 maalia ottaa nyt syöttöä ja tuplapaita päällä, ja se siitä. Kyllä, hän on Koski. Koski ja kiertää ja vetää, mutta tolppaa. Tarkasti tolppaan keskelle. Tarkka laukaus. Jos näin voidaan tätä tilannetta tässä vähän analysoida. Sitten Nordström putuu peliin. Ja näin lähtee Hulmi nousuun. Koski saa, ja tuleeko siinä sitten Hulmille vielä paikkaa? Tulee! Ja hieno maali, ylivoimamaali, ajassa 16.55. Melkein samalta askelmerkeiltä Kiviranta pääsee toisen kerran siirtämään palloa ainakin puolittain tyhjään maaliin. Et hyvin maltto Hulmi kääntää vielä siitä, vaikka olisi kenties itsekin voinut laukoa. Ja näin lähtee myös avauserän 3 viimeistä peliminuuttia käyntiin. Kortanla lähti nousuun, mutta ei. Ja sitten tämä tilanne pelataan sillä tavalla, että Kiviranta on jälleen teho miehenä. Ja siinä komea syöttö sitten kapteeni Kuuselalle, ja tilanne 3-1. No joo, Tuukka on ainakin herännyt peli päälle. Että 7 ylivoimalla tuo maalin 2-1 teki äsken. Kuusela maalintekijänä ja Kiviranta teki näyttävän esityön tuohon maaliin, ja 3-1 kotijoukkueelle.
kuten monen kertaan on tullut sanottua, niin Loviisa on kuitenkin ollut todella hyvin tässä pelissä mukana. Täytyy toivoa, että heidän hyvä tekeminen jatkuu, vaikka SPV tuossa pari salamamaalia iski. Kyllä Jaakkolalta loistava katko ja näin Forsström pääsee menemään ja aivan laukaus on eteiselle ja Kivimäki joutuu pistämään parastaan. Ja Hakonen. Ja Kivilehto tulee kentälle myöskin ja koko SPV:n ykköskentällinen Holmilta tuo karkaa, kun sitten Kohonen tulee paikalle. Hakonen ei lähde laukaisemaan, vaan syötti näyttävästi Koskelle. Loviisan puolustus hoitaa järkähtämättömästi tämän tilanteen. Hakonen. Ja Hakosella. Onko paikka nyt sitten vetää sen verran sektori on tukossa, ettei lähde vetämään tuosta Hulmi. Hakonen vielä puolitoista minuuttia avauserää jäljellä. Ja nyt Hulmi kiertää tuota Loviisan maalin takaa, pudottaa sitten Koskelle. Koske poikittaisin Hakoselle, joka lähtee kiertämään, mutta niin Uuström, upea pelastus. Ja näin loviisalaisten maali varjeltuu. Tässä tilanteessa edelleen on painostus kuva, kunnes sitten Salminen katkaa Hietala täydessä vauhdissa. Pääseekö, ei pääse laukaisemaan. Salminen sinne Hornille sokkona eteen, hyvä kuvio. Mutta aivan loviisalaisittain ei onnistuneesti viety tuota tilannetta loppuun saakka. 45 sekuntia vielä avauserää jäljellä. Ja SPV todennäköisesti haluaa vähän jäädyttää tätä tilannetta. Heille varmasti sopii, että näissä lukemissa mennään tämän ottelun ensimmäiselle erätauolle. Mitään kiirettä ei tässä vaiheessa ole, kunnes sitten saadaan sitten vielä yksi hyökkäys. Kenties aikaiseksi Kiviranta on tuolla Loviisan maalin edustalla. Jaakkola koittaa häntä sitten ja vartioilla kaikin keinoin. Vielä muutama sekunti sieltä lähtee sitten laukaus, mutta enempää maaleja. Sekunti jäi vielä. Taurama ehti laukaista tuon tilanteen, mutta näin sekunti jäi vielä varsinaista peliaikaa jäljelle. Ja 3-1 luvuissa mennään siinä. Tuukka Kiviranta lähikuvissa. Ja näin on avauserä pelattu. SPV johtaa 3-1. Tuukka Kiviranta oli tämän ottelun avausmaalin tekijä. Ajassa 3.17 ja Taurama syöttäjä. No 7.07 Loviisa. Hieno sommitelma, Salminen maalintekijä Neuvonen syöttäjänä. Monella kaverilla verkkarit päällä, mitä oli ensimmäisessä erässä. Niin, varmasti on pakko jo toisessa erässä selvä vauhdikkaasti. Myös varmasti SPV haluaa tässä toisen erän pelata tietäen, millä taktiikalla tietysti Loviisa on tuohon tähän otteluun lähtenyt. Kivilehto menettää Horn välistä. Hietala sieltä löytyy sitten Kortelainen. Tämän jälkeen sitten kuitenkin SPV ottaa pallon haltuunsa. Hakonen tuojen jättää Hulmille oikeaan laitaan. Kivilehto, Hulmi. Kivilehto alimpana miehenä tällä hetkellä. Koski ja Kosken laukaus lähtee ja Nuuströmin torjunta upea sellainen. Kohonen ja välillä hän käyttää myös sitten täällä alempana Kivilehtoa. Kohonen ja sieltä tulee paikalle Hulmi. No joo, ainakin ensimmäisen vaihdon perusteella niin samalta tämä näyttää, että Loviisa vetäytyy ja SPV on pallossa ja nyt mitataan, että kuinka heillä kärsivällisyys riittää jauhaa noita paikkoja, eikä hukata palloa täällä hyökkäysalueella. Ja Malkamäellä tällä hetkellä palloja sinne maalin suulle. Siellä tavoiteltiin tietysti Tuukka Kivirantaa, jota myös sitten ahdistelee Teemu Venäläinen. Venäläisellä juuri nyt pallo. Mäki pääsee ja pääsee myös laukomaan, mutta kyllä siinä Julius
Kivimäki vetää tässä tilanteessa pitemmän korren. Tässä nähdään hidastuksena, kuinka Mäki. No laukaus menee aivan päin. Se oli tyypillinen hyökkäys, minkälaisia Loviisa ensimmäisessä erässä sai ja mistä he varmaan ne maalit haluaisi tehdä. Että nopea kääntö SPV:n pallon menetyksestä ja siitä pari terävää syöttöä pystyy ja siitä maalipaikka. Karjala laukaussa menee tuonne aina lähes Myllymäelle saakka. Oikealta hivenen ohi. Jaakkola taistelee sitten Loviisan väreissä tuolla miehen lailla. Ja hankkii myös aloituksen joukkueelleen. M-Jack on tällä hetkellä pallon takana ja tavoittelee sitten Aaltoa tuolla hyökkäyspäässä ja näin Keski-Sipilä, Karjala. Ja näin pääsee nyt Loviisa katkoon. Siinä ainakin uusina miehinä Imsak puolustuksessa ja Nyrhivaara ja Aalto hyökkäyksessä. Nyrhivaara Aalto taas yhden vaihdon pelata ensimmäiseen erään ja Imsakki ei tainnut nähdä kentällä kyllä kertaakaan. Että nyt on ainakin vähän laajemmalti lähtenyt Loviisa tätä toista erää eteenpäin viemään. Silman ja sitten Imjack ja sitten tulee Loviisan kannalta paha pallon menetyksen, mutta tilanteeseen tulee kyllä hyvin Nyrhivaara paikaten tuota tilannetta. Näin, tämä Loviisan kentällinen selviää loistavasti tästä SPV:n ykköskentällisestä, joka edelleen kuitenkin jauhaa tuota peliään. Hakonen. Koski. Hyvin kyllä Loviisan puolustus peittää tällä hetkellä kaikki laukaisusektorit. Koski. Ja pitkää vaihtoa nyt pelaa. Myös SPV:n ykköskentällinen, sieltä tulee sitten, ei aivan täydellistä suoritusta, mutta nyt sitten joutuu Silman mitä todennäköisimmin rikkomaan ja hänelle tulee sitten 2 minuutin rangaistus. No joo, niin pitkän pyörityksen sai SPV-viisikko siinä aikaiseksi, että ilmeisesti se tuli tosta kun Kohonen murtautui keskellä ja oliko Silman vai kuka siinä sitten napautti sen verran mailla, ettei Mikko saanut kunnon vetoa aikaiseksi. Edellisellä YV:llä Kiviranta puttasi pallon maaliin ja jännä nähdä onnistuuko heidän ylivoima edelleen. Et siinä on vähän ollut hakemista kenties alkukaudesta, että nyt saavat heti ekalla onnistumisen ja sitä varmaan lähtee hakemaan totta kai tälläkin kertaa. Ja mailaan lyömisestä tuo jäähy tuomitaan. Toista erää pelattu siis 3.24. Edelleen ykköskentällinen. Kivirannalla vahvistettuna. Ja tämä pomppiva pallo menee sitten Kivirannan toimesta sitten aina pääty laidan yli. Ja nyt ollaan jo sitten Loviisan toimesta alivoimalla käväistää jopa SPV:n puolustusalue ja Kivilehto on ja blokkaa siinä kaverin kyllä komeasti laidan yli. Kyydissä oli Dan Forström, joka heti sukeltaa takaisin kaukaloon ja ei ole millänsäkään tuossa tilanteesta. Kivilehto, Kiviranta. Ja näin Kivilehto edelleen jakelee molemmille puolelle, välillä Hulmille, välillä Kohoselle, nyt Koskella pallo. Kosken viuhuva lähtee, menee päätyy pallo edelleen pelattavissa. Kiviranta. Sieltä lähtee terävä rannen laukaus, joka ei mene kovinkaan paljon ohi maalin. Laukaisijana Juha Kivilehto. Ja 50 sekuntia on, kun sieltä tulee Hietala voimallisesti ja tuo oli päästä jopa laukaisusektorille. Kohonen, Kivilehto, Kiviranta kiertää maalin takaa, antaa Koskelle. Kosken pyrki tavoittelemaan Kohosta tuossa poikittaisella, mutta siinä onnistuu Loviisa katkossa. Viimeinen terävyys puuttuu kyllä tästä SPV ylivoiman niin, pelaamisesta. Niin, tehotonta tällä hetkellä. Vähän sinne päin. Yksi ylivoimamaali tuossa toisessa avauserässä.
Tuukka Kiviranta oli tuolloin maalin tekijänä. Vielä kymmenisen sekuntia Loviisalla pelattava alivoimalla, kunnes Schilman sitten pääsee tätä rangaistujen aitiosta. Muutamat sekunnit vielä, Kivilehdolla paikka vielä kerran yrittää, mutta Salminen peittää tuon tilanteen hyvin ja näin myös Loviisa on täysi lukuinen. Erinomaisesti tämän alivoiman pelasi Loviisan Tour, kuten Mikko Helanen kertoi, niin selvisi pinteestä. Niin, en tiedä oliko se Loviisan erinomaisuutta, toki siinä sitäkin hyvyyttä ainakin oli mukana, mutta niin kuin sanoin, niin vähän jotenkin nyt oli sellaista virkamiesmäistä tuo SPV. Ylivoimat. Saavuttiin paikalle, mutta ei ollut oikein selkeää päämäärää, että mitä siinä olisi lähdetty hakemaan. Ja siinä nimenomaan noissa kuvissa Salminen keskusteli Backmanin kanssa, valmentajan kanssa, että kuinka tuo tilanne meni. Härkönen lähtee pysäyttää vauhtinsa sitten puolessa kentässä. Keski-Sipilä. Sieltä löytyy Mäkelä toiselta puolelta, Karjala. Härkönen. Täällä kääntölaukaus, se menee vasemmalta oikealta. Maalivahdin katsottuna ohi. Ja nyt sitten tuoreempia miehiä kentällä. Nyrhivaaran laukaus menee vasemmalta ohi. Mäkelä siellä yhdessä Keski-Sipilän kanssa taistelee, mutta sieltä löytyy sitten laukaus. Myös Loviisalta menee tuo laukaus sitten ohi, tässä nähdään. Nyrhivaara. Ja just asennosta tuo laukaus epäonnistui ja ohi SPV-maalin. Ja sitten ollaan jo Loviisan puolustusalueella. Salminen hetki sitten uurasti alivoimalla, nyt jälleen hyökkäyspäässä. Puolustuspäässä siis tosi toimissa. 26-27 peliaikaa pelattuna. Tuo sisällönti pistetään uusiksi. Kiviranta ja Kuusela on tuota juonimassa. Ja 3-1 lukemissa SPV johtaessa. Tätä toista erää pelattu 6,5 minuuttia. Kuusela. Malkamäki. Kuusela. Ja maalin edusta löytyy, kuin löytyykin, Kiviranta, joka menettää pallon. Salminen lähtee ja tavoittelee sitten Hietalaa tuolta keskeltä, mutta siihen pääsee sitten puolustus. Ja nyt oli Hietalalla aivan avopaikka, mutta ennen sitä peli katko. Jälleen kerran siinä Loviisa pääsi kääntämään nopean 2-1 ja Salminen ylitti. Ujuttaa sieltä Malkamäen mailaalta, mutta hyvin sai Malkamäki estettyä ja Hietala ei päässyt nokikkaan Kivimäen kanssa. Ja Koski pistää vaarallisesti tuonne Loviisan maalin suulle, jossa Kohonen kärkkimässä mailoineen. Kivilehto rauhoittaa. Ja tavoittelija löytikin Kohosen tuota, sitten Koski. Kivilehto. Ja kyllä SPV:n peli nyt. Pallollinen hallinta on ihan selkeitä, mutta nuo tehot tuolla maalin edustalla, niin siellä ei oikein ole tilaa. Ja tuollainen todella vaikea vastaanotettava syötöksi. Hulmi Koski. Hulmi. Ja siinä sitten venäläinen ahdistelee sen verran, että tuo tilanne meni tuohon. No joo, mikäli Loviisa olisi vielä pikkusen tehokkaampi noissa omissa vastahyökkäyksissään, niin tästä voisi tulla vielä huomattavasti hankalampi ilta kotijoukkueelle. Että aika reunoilla pyörimiseksi on toistaiseksi mennyt SPV ylivoimapeli, joka tarkoittaa hyökkäyspelaaminen tähän mennessä. Että tukkosta on toistaiseksi. Imchak ja kiertää tuonne oman maalinsa taakse. Silman. Imchak. Ja sitten tuonne toivotaan syöttö, jonka käy sitten Härkönen noutamassa. Keski-Sipilä. Keski-Sipilä Mäkelälle. Härkönen. Ja nyt oli Karjala, jolta voidaan odottaa tuolta asti laukaus ja kohti maalille. Myllymäki on siellä valmiina.
eilinen kommentaattorimme. Ja nyt Härkösen laukaus epäonnistuu ja Myllymäellä oli tulla avopaikka siinä, mutta pallonhallintaa ei tullut tuossa tilanteessa. Karjala. Härkönen. Kyllä erittäin tiiviisti kyllä. Loviisa kyllä prässää tällä hetkellä tuota keskialuettakin. Ja nyt vaihdetaan hivenen kentällisiä. Punaväreissä. SPV koittaa selvästi vaihtaa pallolla, eikä päästään Loviisa viisikkoa vaihtamaan ja koittaa saada heille mahdollisimman pitkiä vaihtoja. On vissiin todennut sen, että tuoreella jalalla niin jaksaa hyvin kyykkiä, mutta jos joutuu parkin vaihtoa putkeen puolustaa, niin sen jälkeen se menee homma huomattavasti hankalammaksi lovisalaisten kannalta. Kiviranta. Kyllähän sitä pitkää vaihtoa joutuu nyt pelaamaan kyllä tuolla miehityksellä Loviisa tällä hetkellä. Korttilaisen avaus, se menee suoraan sitten Holopaiselle, joka pistää välittömästi tuonne maalin edustalle ja siinä sitten Tuukka Kiviranta maalaa kolmannen kerran tässä ottelussa ja vie SPV-johtoon 4-1. Vähän vaikuttaa siltä, että Kiviranta on päättänyt yksinään voittaa tämän pelin SPV:lle ainakin tehojen muodossa, että puolipeliä. Merkitään syöttäjäksi Jyrki Holopainen ja näin SPV johtaa 4-1. Tuon yhden maalin SPV:lle on myös, tai teki Ville Kuusela aivan tuossa kolmannen avauserän loppuvaiheella ajassa 17.10. Ja nyt kun laidat on saatu kuntoon, niin nyt ei muuta kuin peliä käyntiin. Salminen valmiina aloittamaan ja suoraan menee Kivilehtoa päin tuo aloitus. Hulmi. Salminen poikittain tavoitteli Hornia. Tuo syöttö epäonnistui. Hakonen. Kivilehto Hulmille. Ja kova syöttö Koskelta tuohon Kohoselle. Vähän epäonnistui. Sitten Kohosen suoritus sitten tuossa tilanteessa. Ja nyt Loviisako pääsee katkoon tuossa tilanteessa, kyllä vain. Horn ampaisee pallon perään ja sieltä lähtee laukaus ja pallo pysyy kuin pysyykin sitten laitojen sisäpuolella. Ja siellä oli loistava paikka Neuvosella, mutta tuo tilanne meni ohi. Kortelainen. Hietala. Kortelainen sitten rauhoittaa tilannetta ja samalla molemmat joukkueet vaihtavat kentällisiä. Näin ottelun puoliväli on ohitettu. Mäki ja menettää kyllä Kuuselalle harmillisesti tuon pallon tuossa tilanteessa. Mutta SPV:lle siitä tilanteesta ei muuta kuin pallon hallinta. Ja toki ylivoima. Mäki joutui siinä sen verran rikkomaan pallon menetyksen jälkeen, että SPV pääsee hetken päästä kokeilemaan ylivoimaa ja melkein toivoisi, että sieltä tulisi heidän toinen ylivoimansa kehi ja katsotaan, josko pojat saisi pistettyä pallo sitten yvellä maaliin. Niin edellisen ylivoiman selvitti kyllä Loviisa loistavalla alivoimapelillä, joskin siitä on osa siitä, mutta kyllä siinä Suomen ykkösnyrkki oli maaleja yrittämässä tuossa, että kyllä täytyy Loviisan tuurille hattua nostaa sen verran. Loistavasti tuo edellinen alivoima meni, mutta kuinka sitten selviää tästä seuraavasta ja nykyisestä tilanteesta. Ja sieltä löytyy sitten erinomaisella syötöllä Juha Kivilehto ja vie 5-1. No joo, sitä me ei nyt sitten saada ikinä tietää, että olisiko tullut kenties toinen ylivoima viisikko ja kuinka Loviisa olisi alivoimastaan selvinnyt. Mutta hyvin, ja Maltto SPV siinä jauhaa ja Kivilehdolta terävä spurtti takatolpille ja Koske hieno syöttö. Ja jälleen kerran pallo vähän niin kuin tyhjää mistään. Pallo varmasti maali. Ja SPV:ltä kolmoskentällinen tällä hetkellä. Kaukalossa Härkönen, Karjala. Ja nyt Sipilä lähtee nostamaan. Ja nyt Karjalalle meillä tuolla melkoinen
kömmähdys tuossa keskialueelta ja Härköselle, kun tulee paikka, lähtee kiertämään. Löytyykö vielä laukaisupaikka, lähti syöttämään Myllymäelle, mutta tässä tilanteessa sitten Nyrhivaara katkaisee loistavasti tuon tilanteen. Imchak. Hietalaa siinä tavoiteltiin. Imchak selviää tuosta tilanteesta. Nyrhivaara hivenen myöhästyy tuossa tilanteessa, kun Karjala saa estettyä kropalla ja näin kentällisiä vaihdetaan, mutta aika tiheään tahteen myös sitten Koponen vaihtaa aina ykköskentällisensä myös kehiin, kun tällä hetkellä on Lovisalta myös ykköskentällinen kaukalossa. Holmi puolen vaihto Hakoselle, Hakonen pudottaa välittömästi äskeiselle maalintekijälle Juha Kivilehdolle. Kova syöttö, se menee Kohosen mailavarista, mutta siellä Kohonen vain taiteilee, kynäilee aivan maalin suulle saakka, mutta ei tällä kertaa ihan maalin arvoisesti. Andersson, Mäki. Ja siinä sitten pelikatko tässä vaiheessa. Näin peli taas jälleen käynnissä. Toista erää pelattu, 13-20. Ja 5-1 tukevasti kotijoukkueen johdossa mennään tällä hetkellä. Kivilehto, Hakonen ja kovasti Jaakkola on ahdistelee tällä hetkellä. Ja siitä sitten pelikatko. Kivinen joutuu Jaakkola tuossa rikkomaan ja näin. Matti Taurama asettuu sinne Kuuselan kanssa tuota vaparia suorittamaan. Ja Holopainen erittäin rajusti tällä hetkellä ja nyt sieltä sitten ilmeisesti tilanne jatkuu. Oliko siinä sitten sen verran tilanne vain jatkuu, että sitä ei vihelletty sitten loppujen lopuksi. Mielestäni pilli soi, mutta nyt se soi vuoden varmasti merkiksi, että Lovisan tuurille tulee vapaa lyönti. 13.53. Inchakin lyönti suoraan Tauraman mailaan. Schilman. Nyrhivaara. Schilman nousee tuolta sitten, katselee kenelle antaa ahtaassa kulmassa tällä hetkellä Kuusela. Ja Holopainen ahdistaa ja sen verran ahdistaa, että sinne myös rikotaan Schilmania ja näin. Vapaa lyönti Lovisalle. Imchakin laukaus meni sitten reippaasti yli maalin. Siinä lähikuvissa sitten tänään SPV-maalia vartioiva Julius Kivimäki. Kortelainen löytää sieltä sitten Hietalan. Hietala pistää toiselle puolelle Kortelaiselle. Neuvonen pistää pallon häkkiin. Tämä tekee tälle pelille hyvää. Kyllä. Sen verran Lovisan tuur on tässä uurastanut, että heille suo tämän maalin. No, ilmeisesti oli kyseessä Neuvosen ensimmäinen liigamaali. Ja pallo keskellä. Holmi voittaa tuon aloituksen vain hetkellisesti. Forsström. Kivilehto sitten katkaisee, mutta oliko tuossa edennyt Rike? Hyöty oli päällä ja tosiaan pallo Anderssonilta sen verran karkas siinä keskellä. Niin pitkänä ottaa hyödyn takaisin ja jatketaan Lovisan vaparilla. Ja jälleen ilkeästi pallo kohti SPV-maalia, mutta tällä hetkellä Kivimäki selviää pelkällä säikähdyksellä. Andersson, Jaakkola, venäläinen, Mäki. Forsström.
Mäki antaa sinne Forsströmille välittömästi tuonne maalin suulle, mutta siinä tilanteessa SPV-puolustus on hereillä. Hakonen. Ja nyt lähtee Hakonen voimakkaaseen nousuun. Tässä Hakonen on parhaimmillaan Koski. Ja Koski pistää, mutta menee sivurautoihin. Jaakkola taistelee siinä kahden SPV-pelaajan kanssa. Hulmi ja Kosken kanssa ja sitten pilli soi. 15-40. SPV johtaa 5-2. Pelataan toista erää. Tässä erässä nähty kolme maalia, joista kaksi on tehty SPV-väreissä. Ja juuri hetki sitten Markus Neuvonen ajassa 14-46 kavensi 5-2. Sitten Kivimäki maalivahtina ehtii kuin ehtiikin tuohon tilanteeseen. Malkamäki. Holopainen. Taurama. Nyt on Holopainen, Malkamäki. Kuusela. Ja erittäin tiiviisti tällä hetkellä pelaa Loviisa tuota puolustustaan, mutta niin vain pallo pysyy kuin pysyy itse pintaisesti SPV-joukkueella. Ja tässä vaiheessa sitten, kun Malkamäki vie tuon pallon tuonne alas myös, molemmat joukkueet vaihtavat kentällisiä. Karjala lähtee nousuun, pudottaa Keskisipilälle, jonka syöttötarkoitus menee suoraan Hornin lapaan, mutta tilanteesta ei SPV:n kannalta sen vaarallisempaa. Salminen, Hietala. Ja Laira tytkyy, peli jatkuu ja nyt Hornilla avopaikka, mutta niin Kivimäki vetää tuossa tilanteessa pitemmän korren. Karjala toi mallikkaasti pallon aina Loviisan puolustusalueelle saakka ja pitää sitä edelleen hallussa. Mäkelä. Myllymäki. Takaisin puolustukseen, nyt Horn karvaa oikein toden teolla. Karjala joutuu pistämään parastansa ja pistää siinä keskelle, mutta niin vain Mäkelän syöttö menee suoraan Salmiselle. No, Härkönen lähtee voimakkaaseen nousuun. Tuleeko Mäkelälle paikka? Tulee toiseenkin kertaan, mutta niin vain tuossa tilanteessa Neuvonen on tuon laukauksen edessä. Vajaa 2,5 minuuttia. 2:15 juuri nyt tällä hetkellä vielä toista erää jäljellä. Koski, Hulmi ja sitten Kohonen taiteilee, kynäilee hienosti, saa pallon siirrettyä Hakoselle. Nyt pääsee sitten puolittaiseen purkuun lovisalaiset. Hulmi. Ja Hulmin syöttöyritys katkee sitten, kun lovisalaiset ovat täydessä vauhdissa. Mäki. Andersson. He puolittain pääsee laukaisutilanteeseen. Sitten venäläisen laukaus menee reippaasti yli SPV-maalin. Ja Holopainen keskialueella. Sitten Kuusela. Ja nyt lähtee Nyrhivaara, mutta kyllä tämän tilanteen sitten loppujen lopuksi Holopainen hoitelee. Vielä vajaa minuutti toista erää jäljellä. Kuusela täydessä vauhdissa. Jack siellä sitten irtopallossa. Schilman. Jack lähtee nousuun, mutta tuo nousu jää lykkäiseksi. Malkamäki blokkaa tuon tilanteeseen, mutta nyt tulee Lovisalle paikka, mutta juuri ratkaisevalla hetkellä alkaa sitten hapottaa monen SPV:n Nyrhivaara. Ja siellä sitten jälleen Tuukka Kiviranta
jo toisessa päässä ja tässä nähdään hidastettuna tuo tyylipuhdas veto, lähes toisinto eilisestä maalista, minkä Tuukka teki. 6-2. Lovisan Sami Aallolta huolimatonta pelaamista tuossa puolen kentän tuntumassa heidän vähintäänkin veikkaan, että kyllä se käydään puhumassa se syöttö erätauolla viimeistä. En nyt nähnyt, olisiko ollut Tauro. No ja Koski pistää sitten. 3 sekuntia myöhemmin palo Lovisan maaliin. Tilanne 7-2. Kyllä kertoo tällä hetkellä tuo Lovisan vaihtopenkin kehonkieli siitä, että liekkö ollut se viimeinen naula tälle ottelulle toi Kosken 7-2 maali. Että vaikea kausi näyttää heillä saavan jatkoa. Varsinkin ensimmäisessä erässä niin todella pirteitä peliä ja ei realisoitunut maalien muodossa. SPV, noin paljonko paikkoja saa, mitä tänään on saanut, niin nakuttelee kyllä ne tarvittavat maalit. Ja pitkä viimeinen erä on Lovisella vielä kyykittävää edessä. Et jos, varsinkin jos meinaa pisteistä tapella, niin pakko heidän on lähteä pelaamistaan kyllä muuttamaan sit siihen vielä. Että SPV kyllä pitää palloa, jos ei Lovisa mitään painetta meinaa antaa. Sami Koski. Ja Lovisan on vaan nyt vaan pistettävä Töppöstä nöyrästi toisen eteen. Mäki siellä näyttää esimerkkiä, kuitenkin tässä mennään ja taistelee. Venäläinen lähtee kovaan nousuun, mutta yhdellä kädellä siinä pystyy tämän huokkauksen blokkaamaan sitten Sami Koski, joka tavoittelee välittömästi Hulmia tuolla hyökkäyspäällä. Ja vielä muutamat sekunnin Hulmi laukaisee, 2 sekuntia jää vielä tuota toista erää pelaamatta. Ja sieltä tulee vielä Hakosen laukaus, mutta ja Markus Neuvonen teho tänään 1+1, eli Neuvonen oli myös tuossa Lovisan avausmaalissa mukana. Ja näin lähtee sitten kolmas erä käyntiin. Ja siitä sitten Kivilehto. Ja hyvin rauhallisesti Kivilehto tuolla katselee maalin edustalla ja siellä sitten kärkkymässä luonnollisesti Mikko Kohonen. Hulmikin välillä siinä pääsee koittamaan Kivilehdolla edelleen. Pallo hyvin huolellisesti, hän tuossa käyttää palloa Hakoselle. Hakonen lähtee kiertämään, ei kuitenkaan laukaisupaikkaa. Sitten löytyy tuolta Nuuströmiltä kyllä valtaisa torjunta tuossa, kun Hakonen pääsi vastapalloon nautiskelemaan, mutta jälleen Niko Nuuström osoittaa Lovisan maalin edulla suuruutensa. No joo, siinä minuutti mentiin taas melkeinpä tuolla Lovisan puolustusalueella, että ainakaan vielä ei hirveitä aktivoimisen merkkejä tuossa Lovisan pelissä näy, että liekköhän on tullut hakemaan siedettävää tappiota tänne, vai mitä ovat tulleet, en osaa sanoa. Malkamäki ja sitten Holopainen. Ja nyt lähtee nousuun Lovisa. Holmström. Pallo loppujen lopuksi Malkamäen mailasta. Ylipääty laidan. Andersson. Hänen avauksensa menee suoraan Malkamäen mailaan. Sitten Hakala nostaa aina hyökkäystään Urmakselle. Urmas kiertää tuolta maalin takaa, katselee kenelle antaa, löytää sieltä sitten Aholan. Ja siellä oli myös tekopaikka Tommi Hakalalla tuossa tilanteessa, mutta Jaakkola, Andersson. Ja Jaakkolalla tällä hetkellä pallo sieltä Schilman. Ja sitten löytyy Hietala tuolta keskialueelta ja siinä Härkkönen pistää Hietalan nurin tilanteesta, ei sen kummosempaa. Oikarinen siinä ahdistelee ja näin Oikarinen saa pallon, mutta samalla sitten pilli soi. Hietala kävi siinä kenties kostamassa tuon edellisen kaksinkamppailutappio Härköselle ja ensimmäisen tuomarit näki puhtaana ja sen jälkeen Hietala tulee Härköseen. En tiedä tuliko se tuosta
hän tuli myös mailalla aika kovaa tuohon tilanteeseen. Ja Härkönen siinä osasi sen verran vielä ärsyttää Hietalaa, että ensin vei miestä 100-02 kamppailussa ja sen jälkeen astui vielä Hietalan mailan päälle ja sitä ei Hietalan kasetti sitten enää kestänyt. Ja Kosto jäähy, niin se ikävä kyllä tahtoo mennä, että ne kostot tuomarit vähintäänkin aina tuolta kentältä löytää. Et ei välttämättä aina sitä ensimmäistä tilannetta, mutta kostot yleensä aina löytyy. Ja kampitukseksi tuo tilanne katsottiin ja seuraava 2 minuuttia mennään sitten SPV:n ylivoimalla. Kivilehto. Kiviranta pistää. Tuossa tilanteessa nyt oli Hulmilla paikka. Forsström ja sitten Hulmi. Ja vaihtaa lennosta puolta. Kohonen. Ja Hulmi tarjoili tuonne Kohoselle, joka sitten Jaakkola ahdistelee aivan siinä sääntöjen rajamailla. Koski kiertää ja kiertää, löytää sieltä sitten Kivilehdon. Kivilehto meinas laukoa, mutta ei. Sen sijaan Koski laukoo. Maalin sivuverkosta sitten pallo pomppii kuin pomppiikin sillä tavalla, että tuomari Markus Rami Pitkänen pistää tässä vaiheessa pelin poikki. Ja Koski. Nyt pallon kanssa ei laukausetilaa löydy. Sieltä löytyy sen tien Kivilehdolta yritystä. Ja nyt tässä vaiheessa sitten SPV-sisällöä niillä jatketaan. Ja Kivilehto jälleen laukoo. Hivenen menee ohi. Aika reippaastikin loppujen lopuksi. Kiviranta 4 maalin mies tässä ottelussa. Ja nyt sitten laukaus Mikko Kohoselta reippaasti yli maalin. Jälleen kerran vähän kaikesta huolimattomasta puolittaista ollut SPV:n tämä ylivoimapelaaminen. Nyt. Joo ei, se on ihan totta ja nyt sitten on vielä 45 sekuntia tuota ylivoimaa jäljellä, kun kääntölaukaus Mikko Kohoselta ja se ohi Lovisan maali. Ja venäläisen sisälyönnillä aloitetaan. Valkamäki, Kivilehto. Ja 30 sekuntia, eli puoli minuuttia juuri nyt enää ylivoimaa jäljellä. Koski tarjoili kovana syöttöä Kivirannalle. Kivilehto. Koski. Ja nyt Niko Nuuström pääsee katkaisemaan. Ja nyt haetaan sitten Forströmiä taas puolestaan tuota maalin edustalta. Ja nyt rangaistuslaukaus. Täytyy sanoa, että tämä on se hetki, mitä on henkilökohtaisesti odottanut tälle illalle. Luultavasti nähdään numero 79 Antti Siilman. Mies kaivaa sieltä näköjään erilaisen mailan käteen ja uskoisin, että nyt tullaan näkemään ilmaveivi. 2 rankkaria Lovisella ollut tällä kaudella. Siilman ampunut ne molemmat ja tehnyt molemmista maalin samanlaisella ilmaveivillä, että hän ottaa pallon niin sanotusti yhteen käteen, luultavasti tulee tuota vasenta laitaa ja pistää sen pitkällä kurotuksella sitten. Ja Karjala kävi siellä jotain Kivimäen korvaa kuiskuttelemassa, että uskoisin, että siellä on SPV-penkillä ainakin tieto, minkälaista rankkaria Silman tulee hakemaan. Ja katsotaan nyt, kuinka miehen hermo pitää mikään itsestäänselvä tilanne. Tämä ei ole vetäjälle missään tapauksessa. Ja sieltä lähtee yhden käden veivillä Schilman hakemaan tuota veiviä ja pistää pallon reppuun. 3-3 on miehellä rankkarit tällä kaudella ja joka kerta tuolla samalla kikalla hän on pallon maaliin toimittanut. Ja voi sen näköjään noinkin tehdä. Kyllä meillä on asiantuntijakin ainoastaan 9 sekuntia. Tästä aloituksesta ei tullut sen kummempaa, mutta kun pallo uudestaan keskelle. Salminen ja SPV:ltä Janne Hulmi. Aloittajana vieläkään ei ilmeisesti onnistu. Ja nyt sitten todennäköisesti vaihdetaan aloittajia. Ainakin SPV:ltä aloitukseen kyyristyy Mikko Kohonen. Ja sitten äskeinen rankkari
meille näyttävällä tavalla esiintynyt Antti Schilman. No SPV voittaa tuon aloituksen. Kivilehto, Hulmi, Koski poikittain Kivilehdolle. No Koski oli jo noussut takatolpalle, mutta pallo ei aivan toivottavalla tavalla hänelle tullut. Schilman lähtee nousuun, Koski tulee yhdellä kädellä ja blokkaa tilanteen pois. Ja Salmisella aivan avo paikka, mutta Julius Kivimäki loistava torjunta tässä tilanteessa. Ja näin SPV:n kannalta maali varjeltui. Keskisipilä, Mäkelä, Karjala, Keskisipilä. Nyt rauhoitetaan peliä ihan selkeästi. Mäkelä, ja Mäkelä lähtee välittömästi nousuun, tilaa on, sieltä löytyy Myllymäki maalin edustalla, mutta aivan kätisyys ei nyt sovinnut Härköselle tuohon tilanteen. Forsström aivan avopaikka, mutta loistavasti siinä Julius Kivimäki seuraa tilanteen loppuun saakka ja komea torjunta. Karjala, Keskisipilä, Härkönen ei pääse laukomaan tuossa tilanteessa, sitten katko. Loistava sellainen Anderssonilta, vastaava sitten Karjalalta, Forsström ja nyt Jaakkola avaa tuota hyökkäystä mäen kautta ja siinä tavoiteltiin sitten Anderssonia aivan tuolta kärjestä. On kyllä nyt todella huolimatonta pelaamista molemmilta joukkueilta, järkyttävä määrä pallonmenetyksiä ja harhasyöttöjä. Kiviranta. Ja sitten Imchak laittaa tuonne, mutta sen tuon syötön lukee Holopainen loistavasti ja näin Kiviranta. Sitten Taurava myös taistelussa mukana. Imchak vaihtaa puolta ja sitten Oikarinen jo täydessä vauhdissa, mutta ei saa toivotulla tavalla palloa otetta. Malkamäki nousee, nyt mennään päästä päähän reipasta vauhtia. Holopainen ottaa hivenen vauhtia tässä tilanteessa pois ja syystäkin, koska SPV tässä tilanteessa vaihtaa. Hakonen. Kivilehto. Ja siinä tavoiteltiin Hulmia, mutta Hietala ehti tuohon tilanteeseen väliin ja nyt jälleen oli hyvä paikka siinä Nyrhivaaralla, mutta hivenen meni vasemmalta ohi tuo laukaus. No Lovisalle maali tekisi tälle otteluun hyvää vielä kuitenkin. No, salibändissä jos missä voi tapahtua ihan mitä vaan, eilekin nähtiin. Joo, melkein jopa toivois Lovisalle maalia tähän, niin saatais vielä vähän jännitettävä näihin loppuhetkiin. Et nyt on ollut kyllä todella sekava vaihe pelissä tässä viimeiset minuutit. Hakonen. Ja Kivilehto avaamassa sitten ja katselemassa, että minkä tuo syötö voisi antaa tuossa tilanteessa. Tukeutuu sitten pakkikaveri Hakoseen, joka myös pistää sen takaisin Hulmi. Hulmi käyttää alas ja nyt tässä vaiheessa sitten nähdään aiheelliseksi SPV:n toimesta, että vaihdetaan kentällisiä. Holopainen. Ja häntä aristelee siinä Lovisan kapteeni Salminen. Malkamäki. Salminen taistelee miehen lailla. Löytää Hietalan hienolla syötöllä ja sitten Kortelainen. Hivenen tuo hyökkäys jäi vajaaksi ja nyt sieltä haetaan sitten Kivirantaa jo tässä vaiheessa. Kortelainen lähtee nousuun, tilaa olisi mennä edessä. Horni löytyy sieltä oikealta puolelta, mutta Hivenen hyökkäyssuunnassa oikealta ohi. Ja nyt on hyökkäyksiä lähdöt ja nyt löytyy sitten Härkönen ja siellä pelataan kyllä Myllymäen kanssa kyllä nyt melkoista kliplappia ja olisi ollut kyllä loistava maali mikäli, mutta sivurautoihin Myllymäen ohjaus tuossa tilanteessa päätyy, tilanne jatkuu. Nyt alkaa olla Härkönen, sieltä löytyy sitten Myllymäen komeasta syötöstä ajassa 8.47, kolmatta erää pelattu ja tilanne 8-3. Joo, tää oli kyllä tää vaihto. Sitten taas
ihan erinäköistä peliä, mitä äsken. Hyötäjästä tuossa tilanteessa ei ollut epäilystäkään. Se oli meidän eilinen kommentaattorimme Henri Myllymäki. Ja nyt pallo jälleen keskiöllä siinä miettelijänä sitten Backman Loviisan valmentajana. Tylyt lukemat tällä hetkellä taululla 8-3. Ja Loviisan sisäänlyönnillä aloitetaan Silman. Sieltä löytyy sitten Jyrhivaara. Oikarinen. Lähtee Hulmi täyteen nousuun. Kohonen, löytyykö sieltä sitten toiseen aaltoon. Yritettiin Koskelle tuota tilannetta jättää, mutta siinä Loviisan puolustus tuon tilanteen vei komeasti nimiinsä. Koski, tilanne jatkuu. Loistavasti siinä taistelee Jyrhivaara urhoollisesti vielä lukemat 8-3 SPV:lle, kun alkaa pikkuhiljaa kolmannen erän puoliväli lähestyä. Myllymäki. Holopainen. Näin puolen vaihto Holopaiselle. Holopainen tavoitteli sillä Kuuselaa, mutta niin vain Hietala sieltä loppujen lopuksi pallon nappaa, pääsee katkoon. Ja nyt sitten Kuuselaa. Horni ottaa aika reippain otteen, mutta peli saa jatkua. Hietala, mutta vetää päin Julius Kivirantaa, Kivimäkeä ja näin. Maali varjeltui. Malkamäki. Taurama. Ja nyt ei oikein aukea tässä vaiheessa kyllä SPV:n peli. No, hei, heillä oikeastaan mitään kiirettä tässä vaiheessa luonnollisesti olekaan. Horn ja aivan avopaikka tulee ja pallo pomppii. Kuin pomppii sitten loppujen lopuksi SPV:n maaliin? Joo, siellä Loviisa katkaisi SPV:n hankalan poikittaissyötä hyökkäysalueella. Ja nyt he vihdoin viimein sitten realisoi nämä nopeat pelinkäännöt myös maaliksi. Että vastaavanlaisia tilanteita heillä oli varsinkin ensimmäisessä erässä useita ja niistä ei vielä maaleja tehty. Että jos olisi... Anne kaventuu lukemiin 8-4. Venäläinen tällä hetkellä oman maalinsa takaa. Sitten Jaakkola tulee siihen apuun. Mäki. Jaakkola. Venäläinen saa kuin saakin ja nyt on tilaa mennä eteenpäin. Poikittaisilla syötöllä tavoitti Mäkeä ja kuitenkin Karjala tuon tilanteen tuolla hoitaa. Sitten tulee melkoinen paikka. Anderssonille ei toistamisenkaan karmea syöttövirhe SPV:ltä. Andersson, Mäki. Nyt oli Kivimäki jo luisua pois omalta maaliltaankin sen verran vauhdikkaasti. Mies vaihtaa puolta. Mäki kuitenkin taistelee Loviisan väreissä ja sieltä löytyy sitten Andersson. Mäki saa takaisin, mutta niin vain tämä pallo loppujen lopuksi pomppii kuin pomppiikin Karjalalle. Joo, taas hetken aikaa oli kilpailu, että kumpi antaa enemmän harhasyöttejä, mutta nyt pikkuhiljaa taas SPV rauhoittaa peliä. On kyllä edelleen tosi huolimatonta pelaamista. En tiedä mistä johtuu. Ja 8 minuuttia on jäljellä tätä kolmatta erää. Tässä vaiheessa sitten ollaan tuolla Loviisan maalisuulla. Niko Nordström puuttuu peliin ja pistää pallon sitten puolustaja Imchagille, joka avaa sitten tuota hyökkäystä. Saa kuitenkin pallon takaisin. Jyrhivaara oli välillä tuossa ja nythän on maalin edustalla. Hietala käy pyyhkimässä tuota palloa ja Hietala antaa kyllä melko lailla tulla lonkalla ja tilanne ei saa jatkua. Hakonen täydessä vauhdissa ja nyt Imchak vähän horjuttaa sitten Hakosen vauhtia siitä syystä. Pilli soi Rami Pitkäseltä ja näin vapaa lyönti tässä vaiheessa SPV:lle.
Siinä lähikuvissa Niko Nuuström valmiina sitten torjuntatehtäviin. Taurama syötti Malkkamäelle ja nyt ollaan sitten Kuusela. Kuusela edelleen käyttää välillä ja palloa Holopaisi sitten. Kiviranta on menettää, mutta Taurama tulee apuun ja sieltä maalin edustalla Kuusela näppärästi, mutta nimenomaan Niko Nuuström torjuu tuon tilanteen. Ja sitten Hietalalta pallon menestys. Ja sitten Holopaisen laukaus epäonnistuu täysin. Horn, äskeinen maalintekijä täydessä vauhdissa, mutta niin mies blokataan sekä Tauraman että Malkamäen toimesta. Ja tässä vaiheessa sitten molemmat joukkueet rauhoittaa peliä vaihtaakseen kentällisiä. Karjala. Keskisipilä ei pääse nousemaan tuossa, vaan jättää taakseen Karjalalle. Härkönen pistää takaisin Karjalalle ja sieltä sitten löytyy Mäkelä oikealta, mutta niin vain se mies blokataan ja Andersson pystyy tuossa katkoon, mutta Mäki aivan ei hän toivotulla tavalla tuohon palloon saa käteen ja nyt olisi sitten SPV:n paikka ja sieltä lähtee sitten Jaakkolan jalan kautta on muodostua sitten Nuuströmille todellinen painajainen, mutta hän selviää tuosta tilanteesta kyllä. Ja pilli soi ajassa 14.13, kun kolmatta erää on pelattu ja heti ollaan toisessa päässä. Forsströmillä oli paikka 8-4 lukemat selkeästi tällä hetkellä SPV:lle. Ja niin siellä sitten Koski on jo sörkkimässä tuossa maalialueella, mutta Nuuström hoitaa tuon tilanteen. Jaakkola taistelee siitä ja pyrkii saamaan syöttöä Schilmanille. Oikarinen, Schilman. Jaakkola, sitten Oikarinen. Kulmaa hän saa seuraa Hakosesta. Ja tässä vaiheessa sitten pieni rike ja SPV:lle sisäänlyönti. Kulmi löytää sieltä aivan maalin edustalta Koskeen, mutta Koski ei toivotulla tavalla tuohon palloon pääse käsiksi, ei saa aikaiseksi laukausta. Tuleeko nyt sitten Koski, mutta siinä on kyllä Schilman tehokkaasti puolustamassa edessä ja pallo tuonne kulmaukseen ja siellä sitten melkoista vääntöä tällä hetkellä. Schilman, Kohonen, Injak ja sitten Koski. Sitten Hulmi saa vähän siinä selkäänsä. Tilanne jatkuu, Malkamäki. Ja sitten Holopainen lähtee nousuun, meneekö jo yli keskialueen, ei vielä tässä vaiheessa. Malkamäki, sieltä löytyy Holopainen. Malkamäen hienolla syötöllä ja sitten vielä pyritään tavoittamaan Tuukka Kivirantaa, joka oli tähyämässä itselleen jo tässä ottelussa 5. maalia. Mutta lukemat säilyy numerossa 8-4. No niin, siinä on avopaikka, sitten tulee Salmiselle ja näin. Tilanne edelleen kaventuu 8-5. No joo, näitä on varsinkin tässä kolmannessa erässä nähty näitä SPV-puolustajien harhasyöttöjä. Ja Holopainen vapauttaa siitä Veik Salmisen oman maalin edestä ja Salminen nostaa pallon rystyltä maaliin. Et edelleen mun mielestä toimii. 7 tilanteesta ja siinä kyllä sitten kaikki on siis mahdollista, mutta nyt on tarkan pelin aika erityisesti SPV:n kannalta ja uskoisin, että jossain vaiheessa Lovisakin tekee melkoisia riskiä. Mäki ahdistelee siinä keskisipilää. Forsström tulee tilanteeseen myöskin ja tavoittelee Mäkiä, mutta niin vain sitten Härkönen ottaa ahdistettuna tuon pallon ja pudottaa ja antaa sitten Myllymäelle tuon eteen ja nyt sitten Jaakkola. Ja Myllymäki siinä kahnaa keskenään ja näyttää sillä tavalla, että Anssi Silmo antaa sitten vapaa lyönnin Lovisalle. Andersson, Mäki, Mäellä paikka jopa laukua, ei lähde laukomaan, mutta sen sijaan välittömästi laukoo Andersson. 16.51 pelattu ja näin
Jatketaan tätä viimeistä erää. Holmi täydessä vauhdissa löytää sieltä Kohosen. Kivilehto. Holmi. Mitään kiirettä ei tällä hetkellä ole, kun hetken kuluttua tätä varsinaista koko-ottelua ei ole jäljellä kuin 2,5 minuuttia. Hakonen. Ja Hietala laukaus päin oikarista. Hän hivenen menee ohitse tuo oikarisen Hietalan laukaisu. Ja nyt sinnikkäästi haluaa Lovisa pitää palloa tuolla puolella. Ja sitten tuolla Inchekin laukaus. Se menee, kilpistyy SPV:n puolustukseen. Hulmi. Siinä sitten Salminen blokkaa ja varmasti vetää. Ja vetää päin sitten. Kivilehtoa lisää tulee paukkuja. Nyt oli oma mies Oikarinen tiellä. Hulmi. Kivilehto. M-Jack, siinä pääseekö katkoon Koski. Ja M-Jack siinä taisteli. Loppujen lopuksi vapaa lyönti tuosta tilanteesta SPV:lle. 18.10 eli minuutti 50 sekuntia jäljellä. Ja Lovisan aika lisällä jatketaan näköjään. Että siellä vielä Backman koittaa viimeiset juonet punoa. Että vielä he ei ole lähtenyt hirveitä riskejä ottaa, mutta ei toisaalta ole tarvinnutkaan. Että SPV on pitänyt huolen siitä, että Lovisa on kyllä saanut tarvittavat paikat tähän tuoda peliä vieläkin tiukemmaksi. Että jotenkin voisin nyt kuvitella, että jonkunlainen ryhtiliike tulisi kotijoukkueeltakin tähän viimeiselle vajalle pari minuutille. Ja ei ihan niin hirveästi hukattaisi enää tuota palloa, mitä tässä on vaikka viimeisen 5 minuutin aikana tehty. Että niin, 4 maalia on nähty tässä kolmannessa erässä ja 3 näistä on vastannut nimenomaan Lovisan Tour. Rankkarista Schilman näyttävästi sisään, kun 3. erää oli pelattu 4-18, kavennus 7-3. Hetkiä myöhemmin sitten Erik Härkönen vei SPV jo 8-3 johtoon. Tämän jälkeen Rasmus Horn luritti pallon SPV:n maaliin ajassa 10-49-8-4. Ja hetki sitten ajassa 16.04 Pek Salminen kavensi lukemiin 8-5. Ja vapaa lyönti SPV:lle. Ja Kiviranta siinä kaatuu lähinnä omaan näppäryyteensä ja M-Jack pistää Kivirantaa sitten ahtaalle ja tästä sitten jatketaan. Minuutti 34 sekuntia 3. erää jäljellä ja sitten vaihdetaan parempi pallo tuohon aloitukseen, joka on Lovisan puolustusalueella. Salminen ja Taurama ovat valmiina sitten tuohon aloitukseen. Salminen ja saa kuin saakin pallon, sieltä vasemmalta mennään. Sitten Kuusela saa katkaistua, pudottaa palloa sitten tuonne alemmaksi, mutta tällä hetkellä tämä syöttö menee yli laidan. Jälleen paikka Lovisan Tourille. Horn. Kiviranta. Hieno laukaa kääntö, mutta hivenen menee ohi tyhjän maalin. Andersson. Nyt siis Lovisa pelaa ilman maalivahtia luonnollisesti tässä tilanteessa, kun viimeinen peliminuutti lähtee käyntiin. Mäki. Andersson. Horn. Hornin laukaus aivan tuonne maalin eteen ja siellä sitten Forsström maalin edessä ja käy sitten hivenen pyytelemässä anteeksi, että tuossa tilanteessa tuli vähän sohittua ilmeisesti miehen sormille. Karjala. Kohonen. Ja 40 sekuntia vielä ottelua jäljellä.
Kohonen kiertää adistettunakin tuolla ja nyt sitten rupeaa maila ja miestä menemään yli laira ja näin siinä näyttää sitten tilanne sellainen, että Kohonen saa tuosta tilanteesta kaksi minsaa, kun 28 sekuntia on ottelu aikaa vielä jäljellä. Mikko taisi siinä vähän turhautua, että ehkä siinäkin jälleen häntä rikottiin ensin maalin takana ja ei ole missään nimessä helppo peli ollut Mikollekaan tänä iltana ja sitten siinä vielä tommonen hölmö jäähy pelin loppuun, mutta eiköhän toi 28 sekkaa riitä kuitenkin, ei Lovisa siihen kolmeen maalia tuu tekemään. Sieltä Salminen lähtee hurjaan nousuun ja Horn on paikalla ja sieltä laukaus sitten Kivimäki tuon tilanteen selvittää Mäki. Ja sieltä Horn tulee vielä, kun 15 sekuntia jää peliaikaa jäljellä, niin tuo Lofisalle 8-6. No joo, ei varmaan olisi totakaan äsken. Lovisalaiset ovat kaikki tilanteensa sitten käyttäneet maksimaalisesti hyväkseen. Ja veikkaan, että mihinkään muuhun Kopone ei tämä illa. No avauksessa jälkeen suoraan maali. Jälkeen on tyytyväinen kuin näihin kahteen sarjapisteeseen, mitä tänään tulee. Että se on varmaan se ainoa mikä häntä tässä illassa tyydyttää. Ei varmasti mikään muu. Ja siinä Tuukka Kiviranta. Ei tainnut olla Tuukka, se meni suoraan tuosta aloituksesta. Ja nyt on jännä nähdä, onko kyseessä oma maali vai merkataanko aloituksessa olleelle Ville Kuuselalle tuo. Mutta suoraan aloituksesta Lovisa hölmöilee sen verran, että siinä ei sitten ole alapuolella ketään miestä ja pallo keskelle omaa maalia suoraan aloitusvoiton jälkeen. Tai sitten Ville oli vaan niin kettu, että aloitti eteenpäin, mutta niin melkein väittäisi, että Lovisan mies se aloituksen kuitenkin voitti. Oma maali ainakin kulutus kertoo tehosteiden kautta. 5 sekuntia on jäljellä, kun vielä. Ja tämä peli on nyt sitten tässä, kun Holopainen vielä pyrkii viimeistelyyn, mutta ei onnistu. SPV:n ensimmäinen kotiotteluvoitto tulee kolmannessa kotiottelussa. Nyt Lovisan Tuuria vastaan 9-6.